Tällä tämänkertaisella videolla on kyllä todella niin kuin sellainen rankka sävy ja, ja sisällöltään jotenkin sellainen, että tavallaan tekee vähän niin kuin aralla mielellä, koska kuolemahan on sellainen meidän ihmisten elämässä, että ei siihen narsistia tarvita siihen kuvioon, etteikö se kuolema sinänsä jo ole meille kaikille sellainen, uh, joka täytyy. Niin kuin kohdata ja käydä läpi tavallaan, että, että miten sen asian kokee, miten siihen suhtautuu ja, ja tällä tapaa. Ja kun siihen nyt sitten liittyy vielä narsisti, niin se tuo todellakin monen tyyppistä asiaa sitten mukaan. Kysyn tuossa jokin aika sitten naamakirjan puolella, että, että mitä se on niin laukassut tavallaan se tieto, että narsisti on kuollut, minkälaiseen prosessiin on laittanut. Ja tähän tuli niin kuin, niin kuin erilaisia näkökulmia. Et tuli niin kuin sitä, että joo, on kuollut, tai pelkää, että toinen kuolee. Ja, ja sitten itselläkin on tähän teemaan hieman näkökulmaa, niin katsotaan, että mitä me saadaan näistä nyt niin irti aikaiseksi. Korostan, että tämä on tähän massiiviseen teemaan niin hyvin niin raapasu. Mutta jotenkin mä ajattelin aina mä olen vähän semmoinen syvään päähän sukeltaja, että siitä massiivisuudesta ja vaikeudesta huolimatta, niin mä haluan, että me jotenkin niin kuin stimuloidutaan, niin ajattelen näitä vaikeita asioita. Ei laiteta niitä sivuun, vaan sen takia, että se on niin järkyttävä vaikea. Eli lähdetään nyt liikenteeseen ensimmäisestä kokemuksesta. Minun Narsku oletettuni ei ole vielä kuollut, mutta hän on lapsuudestani saakka puhunut kuolemisestaan. Aina kun olen ollut jostain eri mieltä tai sanonut oman mielipiteen, hän on reagoinut sanomalla Sä toivot, että mä kuolen. Sä olisit vain iloinen, jos mä kuolisin. Narsistihan pelaa aina häpeän ja syyllisyyden tuottamisella. Eli hän haluaa, että toiset ihmiset on niin kuin sen, hänen oman häpeän ja syyllisyyden tunteen sijaiskärsijöitä ja taakan kantajia. Ja tietenkin hän tietää myöskin sen, että häpeä ja syyllisyys niin kuin noin kognitiivisena tietona on niin voimallisia musertamaan ihmisiä, niin totta kai hän käyttää sitä musertaakseen näitä ja, ja saadakseen nämä niin kuin kontrolliin. Ja, ja tällaiset niin kuin heitot näin vakavalla niin kuin alueella, niin onhan ne nyt omatunnollisen mielessä tosi rankkoja heittoja. Eli, eli niin kun, vaikka todellakaan ei olisi ajatellut, että kuolisi tuosta pois, niin se, että toinen jotenkin niin saattaa vielä just sitä niin toistaa, niin se jotenkin niin jää tunne tunnejäljeksi tuonne sisälle, että, että niin uhri saattaa tavallaan niin säikähtää, että onko mä niin toivon, onko mä niin ajatellut. Vaikka tietenkin niin järki sanoo, että no en kyllä ole. Mutta silloin, kun heitellään niitä häpeää ja syyllisyyttä synnyttäviä asioita, niin omatunnollinen on helposti tavallaan sidottavissa siihen ja saadaan reagoimaan siihen. Ja jotenkin se sellainen optio, että onko siinä jotakin totta, mitä toi toinen sanoo, ottaen huomioon, että tämä samainen ihminen on murjonnut muullakin tapaa, ja koko ajan gas laitanut, eli tehnyt asioita, että, että oma uhri niin kuin todellisuuden tajunsa kanssa menee kohtuu sekaisin. Eli tarkoitan tällä just sitä, että enää ei oikein tiedä, että kuka on sanonut tai tehnyt jotain, tai ajatellut jotain, tai tarkoittanut jotain, koska narsisti saa jotenkin niin kuin tämän kuvion niin sekaisin että uhrikin alkaa niin epäillä itseään. Ja totta kai tällaiset niin kommentit sitoo tätä uhria tähän narsistiin siten, että äm, haluaa tavallaan tietenkin niin olla tekemättä ja sanomatta asioita, jotka niin rohkaisis nyt tätä narsistia siihen suuntaan, että se jopa tekisi itselleen jotain. Eli, eli niin tämä on myöskin niin kun sellaista kontrollia ja ohjailua. Ja sitä, että narsisti haluaa aina olla siinä niin keskipisteenä. Ja tämä on ehkä semmoinen niin äärimmäisin tapa siihen, että todellisuudessa säkin vaan toivoisit. Ja noin kovan heiton äärestä, Tuommoista ei voi niin ohittaa. Se on eri asia. Vielä, vielä sellaisen ehkä voi niinkö ohittaakin, että taisit sabotoida sitä ja sitä mun asiaa mun elämässä. Niin sen voi jotenkin käsitellä jotenkin sillä tavalla, että mm, mm, en kyllä nyt tunnista tuosta itteeni ja, ja tällä tapaa. Ja se voi laittaa niinku, no niin kuin teoriassa ajatellen niinku sivuun. <laughs> Mutta se, että toinen sanoo, että sä toivot mun kuolemaa. Niin eihän sitä nyt normi ihminen sille, että noo, aika, aika rankka väite, mutta no, eihän se mene niin. Toki me halutaan ottaa tuollaisen kantaa. Ja sitten se vielä laukaisee niin sellaista mm, oikeuden tajua meissä, että mä en todellakaan ole niin moraaliton ja hirveä ihminen, että mä kenellekään edes pahimmalle viholliselle toivoisin kuolemaa. Niin se, mitä tällainen... Niin kuin, Kommentointi saa niin laukastua meissä, niin voi olla kyllä tosi hurjaa. Juurikin tämän, että Siinä tulee se semmoinen ristiriita, että alkaa niin kellaa, että miten toi tolleen sen niin kuin kokee, ja, ja nyt se niin kuin väittää tälleen, ja onko mä nyt oikeasti, ja en, en, en mä kyllä tolleen niin kuin tunnista, mutta sitten niin kuin, että on aika törkeitä, että tollasta antaa niin kuin, edes mun ymmärtää, että mä olisin semmoinen. Sehän on hirveä kaos, mitä pahimmillaan tollanne asia, tollaset niin heitut voi meissä laukasta. Okei. Okay. Joskus kun olen jättänyt hänet pulaan hipsuttimissa, eli viitataan, että narsisti on ilmaissut tämän asian näin. Siksi, että minulla on omakin elämä ja omia sovittuja menoja, hän on sanonut, mä ammun itseni. Tai mulla on myrkkyä jemmassa, mä pääsen täältä heti kun mä haluan, mulla on niin vaikeeta. Me voitaisiin tästä haavoittuvaisesta narsistista vielä puhua erikseen. Mä jotenkin koen, että se on sellainen teema, mutta liippastaan nyt tässä kohtaa. On mahdollista, että edelleenkin narsisti vain haluaa, että nyt fokustetaan niin kuin häneen. Että sä et saa tehdä yhtään mitään niin kuin ohi mun. Että mitään sun elämässä ei voi olla niin tärkeää kuin minä. Ja, ja saadaan tosiaan se maailma pyörimään sen narsistin navan ympärillä. Mutta tässä on nyt mahdollista se, että me puhutaan erityisen haavoittuvasta narsistista, joka ei suinkaan ole sen semmoisen, niin mitä mä sanoisin, standardi narsistin oloinen, josta niin kuin, tavallaan media ja, ja niin kuin, yleisesti puhutaan. Siinä viitataan useimmiten siihen ilminarsistiin. Kun piilonarsisti on erilainen, näiden vaurio on sama, oli se sitten ilmi- tai piilonarsisti, ja heidän kaavansa on samat. Mutta koska niin kun, ö, piilonarsistilla on sellainen niin kun, her, herkempi hipiä, niin semmoinen vähän, että se on niin ohkonen kuin riite, niin hän tuntee häpeän ja syyllisyyden omasta elämästään. Ei nyt sekoiteta tätä siis siihen, että hän kokee häpeää ja syyllisyyttä jostain, mitä hän on tehnyt. Ei mihinkään akuuttiin asiaan eikä mihinkään sellaiseen, mistä hän jotenkin kokisi, että pitää ottaa jotain vastuuta, koska hän ei ole koskaan syyllinen eikä missään asiassa väärässä. Mutta tässä tullaan siihen, että tällainen ihminen kokee... Useammin kuin ilminarsisti, niin sellaista niin kuin häpeää, joka liittyy just siihen hänen sisäiseen minänsä. Just siihen häpeään ja syyllisyyteen, mikä tällä sisäisellä lapsella on itsestään. Eli hän ei ole saanut jostain kumman syystä siellä voi olla erilaisiakin niin kuin asetelmia, niin lapsena sellaista niin kuin johdonmukaisen rakkauden kokemusta, että hän sellaisenaan, vaikkei nyt ihan täydellinen olekaan, niin ihan sellaisena persoonana on rakastettava. Ja jos ihmiseltä jää tällainen kokemus, niin hän lähtee niin kuin vaistonomaisesti kokoamaan niin kuin itsestään sellaista minää, joka sitten kelpaa. Ja sehän on täysin niin tämmöinen hatusta keksitty. Mutta tälle narsistille totta. Ja kun tämä kuitenkin on tämän piilonarsistin kohdalla, tämä muuri, jonka hän on laittanut sisäisen lapsen ympärille, niin aika niin kehnoa tekoa. Eli siellä on valtavasti sellaisia rakoja, reikiä, murtumia, josta niin kajastaa se hänen epävarmuutensa ja häpeänsä liittyen siihen hänen niin olemassaolonsa. Niin, haavoittuvainen piilonarsisti on taipuvaisempi muun muassa addiktoitumaan vaikkapa alkoholiin, lääkkeisiin, tällaisiin asioihin, jotka on sellaisia itsetuhoisia. Eli kun kommentoidaan tällä tapaa, että nyt jos lähet, niin mä tapan itteni, niin sen lisäksi, että se voi olla sitä huomionhakoisuutta, se voi olla tyyliin, siinä on hippunen totta. Ja tällä mä en nyt tarkoita tietenkään niinkö säikäyttää sillä lailla, että tällä nyt sit lähe. Ettei se vaan tapa itteensä, koska me ei voida niin kuin olla tässä ihmissuhteessa niin kuin sellaiseen pakon sanelemana. Öö, tai tai, tai niin kuin jättää jotakin tekemättä. Totta kai niin kuin on tärkeää olla itsellensä uskollinen, eli ei olla myöskään sydämetön. Et jonkunlaista niin tunneäliä on ihan hyvä käyttää tässä, että missä mennään, koska sä näet. Sen kokonaistilanteen sä tiedät nyt jo tämän narsistin historian, mitä siellä on. Ja, ja minkälaista apua esimerkiksi tarvitaan. Kuvaan nyt muistaa sen, että kun mä jätän väliin ton ja ton ystävän tapaamisen tai on menemättä tänään töihin, niin se ei suinkaan paranna tätä narsistia. Se, se, ei, se, ei, vaan niin kuin, se ei muuta yhtään mitään, mutta narsisti on saanut kuitenkin äh, jälleen kerran niin kuin, uhrinsa elämän pyörimään narsistin navan ympärillä. Mutta tämä on, niin kuin, mä en yritäkään olla tässä nyt Pesserviser, ja mä toivon, että en koskaan anna sellaista kuvaa, että mä oon joku joka tietää niin ainoan totuuden, mutta että mä en todellakaan halua antaa tähän tilanteeseen sillä, että sitten toimit aina näin. Mutta, mutta Ymmärretään nyt kuitenkin, että tässä on kaksi mahdollisuutta. Se on sitä, että hei, mun elämä on tärkein, mua ei tohita, tai sitten se on sitä, että mä oon oikeasti ihan pulassa. Mutta niin kuin aina itsetuhoisen ihmisen kohdalla, niin me ei voida ajatella, että mä jätän menemättä töihin, ettei toi toinen tee itsemurhaa, ja se olisi ikään kuin sillä parannettu. Eli siihen tarvitaan silloin kyllä äh, niin kuin ammattiauttajia. Siihen tarvitaan ihmisiä, jotka tulee niin kuin sitä tilannetta yhdessä niin kuin rinnalla elämään. Narsisti on vaan niin kuin siitä hankala, kun ei se oikeastaan niin kuin, oo sit kuitenkaan niin kuin omasta mielestään niin kuin mitään apua vailla. Hyvin harvoin, voi murtua ja joutuu tukeutumaan kyllä, mutta se, se ei, se ei, se ei, ei niin laukaisa sellaista prosessia, että nyt hän lähtee eheytymisen tielle, kun ei hän edelleenkään kohtaa sitä sisäistä lastaan. Nämä on kyllä niin tosi, tosi hankaloita juttuja. Pari kertaa olen luullut hänen kuoleen. En ole oikein tiennyt, mitä tuntisin syyllisyyttä ainakin, vaikka olenkin tiennyt, ettei se oletettu kuoleminen ole mitenkään voinut olla minun vikani. Mutta itseni tuntien veikkaan, että kun se hetki oikeasti tulee, hän on nyt noin 70-vuotias, tulen todennäköisesti tuntemaan syyllisyyttä siitä, etten ollut kiltimpi häntä kohtaan. Ja tässähän me nähdään juurikin omatunnollisen ja omatunnottoman ero. Ja mä puhun nyt siitä omasta tunnosta, joka on operatiivinen, eli meidän käytössä, Mulla on vakaa usko siihen, että meihin on luotu oma ihan tehdasasetuksiin. Mutta jokainenhän me ymmärretään, että jos minä laitan sisäisen lapseni todellisen minän ja sitten sen niin kuin operoivan minän väliin, sellaisen muurin, että mä en enää niin kuin tunnista ja tunne sitä, enkä ollenkaan niin toimi sen sisäisen lapsen niin näkökulmasta käsin, vaan sen keksityn minäkuvan... Niin silmälaseen, niin eihän silloin pysty antaa sellaisen niin kuin alkuperäisen oman tunnon niin kuin olla paikalla, koska oma tuntohan paljastaa totuuden. Ei narsisti voi, ei me, mene, ne menee aina käsi kädessä, että, että minä operoin ihan omalla itselläni ja sen vuoksi mulla on niin mahdollista myöskin se omatunto kokee siinä elämässä niin, että se ohjaa sitä, että mitä mä teen ja valitsen ja sanon tai jätän tekemättä ja sanomatta ja valitsematta, niin siellä omatunto on niin mukana, että oliko tämä niin ihan viksua, rikoinko mä jotakuta, rikoinko itseänikin, että et niin aiheutinko niin tässä yhteisössä nyt jotain niin kuin sellaista epäjärjestystä ja näin, niin kun Tällainen omatunto puuttuu, tämä operatiivinen tai kun se on, niin tällöinhän ihmisten niin semmoinen minä kuvaa ensinnäkin on erilainen ja psyyken rakenne on erilainen. Että Omatunnoton ei lähde purkaan sitä tilannetta niin kuin sitä kautta, että mikä on mahdollisesti mun oma osuus tai miten mulle taas käy näin, että onko mulla nyt joku semmoinen rikkonaisuus tuolla, että olisi hyvä lähteä sitä käsittelemään. Ei se lähde tälle tietenkään, kun ei ole yhteyttä siihen aitoon minään. Kun taas omatunnollinen lähtee, ja, ja, ja sitten kun on jääs ajattelemaan tämmöisiä, että jos ajatellaan tätäkin tilannetta, että toinen sitten kuolee, niin saattaa niin ihan käsittämätöntä syyllisyyttä kantaa, se, se ei ole siis sitä surua ja semmoista, niin kuin, vaan se on sellaista, niin kuin, että et, et, jää jotenkin kahdestaan käsittelemään sitä syyllisyyttä, että mullahan on tehty tiettäväksi, että tätä mä niin kuin, toivonkin ja nyt kun hän on kuollut, niin nyt mä oon niin kuin, jotenkin sillä, että tätäkö mä toivoin, jos se olikin oikeassa. Ja jotenkin mä on jopa ehkä vähän huojentunutkin. Tämä ei ole siis sitä, et se, se ei siis merkitse sitä, että hyvä kun kuoli pois, mutta tietenkin jos joutuu olemaan tiukasti tällaisen ihmisen niin kuin vaikutuspiirissä, niin se on inhimillinen niin kuin reaktio, se tietynlainen huojennus, että se sellainen jatkuva niin kuin läsnäolo, sehän lakkaa se paine, mutta ei se ole synonyymi sille, että, että nyt mä oon huojentunut, onneksi se kuoli. Mutta tällaisille niin kuin, ajatus ajatusrakennelmille niin voi meidän niin sisin lähteä. Ja, ja, tämän takia niin kuin, se niin kuin, surutyö on niin haastavampaa kun, kun, tavallaan siinä on niin kuin, tällaista ihmeellistä niin kuin, kuonaa päällä, josta itseensä tunnista mutta koska on omatunto, niin ei halua niinku ihan, nyt ihan heti heittää pois tätä mahdollisuutta, että tätäkö mä toivoin. Ja mun mielestä se on ihan tärkeää käydäkin läpi. Ja jos löytää itsensä siitä, että no kyllä kai siinä kyllä mun elämä niin paljon helpompaa on ja se meni jo maanpäälliseksi helvetiksi, että en mä voi nyt niin sanoa, että varsinaisesti kaipaisinkaan sitä ihmistä, niin silloin kysyä itseltään, mistä se kertoo. Ei se tunne ja semmoinen välähdys siinä tilanteessa ole niin kuin väärin. Tunteet on aina niinkö viestin tuoja ja tällöin me päästään niin tutkimaan, miksi minä ajattelen näin, näin niin rajusti. Ja, ja kun pääsee sinne juurisyyn niin äärelle, niin silloin vapautuu siitä ajatuksesta, että en minä suinkaan edes pahimmalle vihamiehelle halua kuolemaa, niin kuin toivoa. Mutta rehellisyyshän onkin tosi tärkeää. Meillä on vaan niin kuin ehkä tässä kulttuurissa ainakin niin kuin sellainen jotenkin, että viha ja sellaiset tämmöiset aika mustat niin kuin ajatukset ja tunnekuohut, että ne on kiellettyjä. Kielletty on se, että mä toimin sellaisten mustien ajatusten pohjalta ja edesautan sitä, että toinen menehtyy. Siinä on ihan vissi ero. Et, et niin kun muistaa tämä, että ei ole olemassa väärää tunnetta, mutta meillä on se oma tunto, joka siinä kohtaa tulee, tai toivon, että ei mitenkään tule, vaan on aina läsnä sanomassa, että kuinka ei tule toimia, kuinka tulee toimia. Ja, ja tällöin me päästään niin siinä mielessä erottamaan se meidän tunne jotenkin meidän teoista ja, ja ymmärtää, että se on niin kuin mulle viesti jostakin. Ja sitten mä lähden miettimään, mikä mussa on niin rikki, että tällainenkin saattaa häivähdyksenomaisesti käydä mielessä. Okei, no sitten... Sitten on tilanne, jossa äiti on menehtynyt. Viimeisen vuoden olen horjunut, kun äitini kuoli, koska en tiennyt kuka olin. En osannut iloita iloisista asioista. Ilo ei kuulunut minulle. Ensin tunsin vihaa, silti helpotusta, sitten raivoa ja ihan sisäistä kapinaa elettyä henkistä kirutusta vastaan. Sitten rukoilin armoa äidille, sitten itselleni. En hyväksy sitä, miten hän henkisesti kirutti ja käänsi kaiken minua vastaan. Mutta olen päättänyt mennä nyt eteenpäin. Mä otan tähän perään vielä tämän toisen henkilön lyhyen kommentin. Minun ex vakavasti sairas ja tuntuu, etten pysty itsekään elämään, jos hän poistuu. Tuntuu, että sen jälkeen olen hukassa. Näihin molempiin liittyy nyt sellaista mm, järkkyä, surutyötä, joka on vähän niin kuin oma polkunsa sen lisäksi, että luovutaan tästä ihmisestä. Ö, koskapa tämä ihminen vie nyt mukanaan sinne hautaan mun viimeisenkin toiveen siitä, että mä pääsisin sopimaan tämän ihmisen kanssa, jotta mä voisin puhdistaa pöydän, jotta mä voisin selvittää asioita, jotta mä voisin olla tämän ihmisen silmissä hyväksyttävä, rakastettava, että mä voisin hippusenkaan kokea tämän ihmisen puolelta rakkautta, aitoa niin kun, sellaista huomiota ja hyväksyntää. Se on niin kuin tavallaan, että no niin, tiks lukkoon, että mulla ei ole enää siihen mitään mahdollisuutta. Ja on ollut tälläkin kanavalla paljon puhetta siitä, että trauman käsittely, niin sen toinen nimihän on surutyö. Ja tämä surutyö, trauman käsittely, niin se menee niin semmoisen mielen prosessin kautta, että ensin lyö se semmoinen shokki, ja sen jälkeen tulee näitä kuvattuja tunteita, jotka on niin keskenään usein tosi ristiriitaisia ja, ja niin hyvin kuluttavia, koska ne on isoja tunteita, vihaa, raivoa. Sitten semmoista niin hirveän niin niin suurta surua ja, ja siellä voi olla hätää ja siellä voi olla pelkoa just siitä, että, että kun tämä ihminen oli se sitten lapsuuden... Niin kuin kokemus, jolloin minä en ole päässyt terveesti koskaan kasvamaan. Tai sitten se aikuisuuden suhde, jolloin narsisti kuitenkin pyrkii ihan siihen samaan, eli rikkomaan uhrinsa niin kuin minäkuvan, niin voi tulla semmoinen hätä, että nyt tämä ihminen vei ikään kuin mennessään ne avaimet, että mä pääsisin rakentamaan minua itseään. eli, eli siis Halutaan uskoa, että sillä ihmisellä olisi ollut ne avaimet. Se on antanut sellaisen kuvan, että hän on pelastaja. Muistetaan nyt, että tällainen ihmissuhde on traumaside. Ja se on verrattavissa Tukholman syndroomaan. Eli se sama ihminen, joka aiheuttaa sen Raaman, on yhtäkkiä myöskin niin sanottu vapahtaja, pelastaja – koska se antaa tämmöisessä vaikka kidnappaustilanteessa mahdollisuuden sittenkin selvitä hengissä, kun tämä kaapattu on ollut ihan sata varma, että tämä oli tässä. Nämä tarinat päättyy aina siihen, että, että, se uhri kuolee. Ja yhtäkkiä onkin se mahdollisuus, että saa vaihtaa vaatteita, käydä suihkussa, saa syödä, juoda, käydä vessassa, nukkua ja tämän kaltaisia asioita. Eli pysyä hengissä. Niin tämä on semmoinen niinku illuusio, mikä syntyy narsistisessa ihmissuhteessa myöskin. Että niinku tavallaan on se, että tämä ihminen repii ja, ja, ja riistää mua ja, ja vie niinku multa mahdollisuuden koskaan riittää. Eli tekee selväksi, että mä oon riittämätön. Ja kuitenkin se... Jotenkin se pyrkimys on alituiseen kuitenkin, että jospa tuo ihminen kuitenkin, jos mä jotenkin toimin tai olen tai jätän jotakin sanomatta ja tekemättä, niin saisin niin kuin tämän, niin kuin pääsisin tämän ihmisen narsisti niin mielisuosioon. Niin lapsessahan tämä on sisäsyntyinen mekanismi, hänellä onkin lupa odottaa, että vanhempi, ne läheiset, huolehtivat ihmiset todellakin rakastaa. Ja sitten aikuisuudessa, kun me mennään ihmissuhteeseen, oli se missä tahansa asiayhteydessä, niin meillä on ihan tämä sama oletusarvo. Että kun mä ryhdyn tähän ihmissuhteeseen, niin mulla on lupa odottaa, että toi toinen oikeasti välittää, että hän on vilpitön aito. Ei me olla täydellisiä, mutta me heittäydytään kuitenkin ihmissuhteisiin sillä tapaa, sillä ajatuksella, että se toinen... Tokihan se on luottamuksen arvoinen. Ja tällainen, että kaikissa ihmisissä on jotain hyvää, on erittäin vaarallinen tie, koska on olemassa ihmisiä, joilla on vaurio, että he eivät voi olla koskaan luottamuksen arvoisia. Ja sitten vielä. Joitakin ajatuksia mun niin kuin omasta kokemuksesta. Tämä toinen, jota mä nyt niin ilminarsistiksi niin kuvaisin, niin oli jotenkin ylimielinen. Tällaisilla ihmisillä on sellainen asenne, että mitä mä voin saada lisää. Ja jopa kuolema saattaa olla niille niin sellainen, ei kosketa mua. Sehän on tietysti ihan absurdi asia ja ajatus, mutta, mutta he on usein niin rintakaarella, että, että niin kuin, äh, siis, sitä voi suhtautua jopa huumorilla ja silleen vähän huvittuneena jopa kuolemaan. Mä annan esimerkin. Ähm, kun mä olin, tämä tapahtui siis ulkomailla, oli ulkomaalainen tämä ihminen, ja olin eka-kertaa käymässä siellä maassa, niin hän vei mut Hautausmaalle. Ei, ei hän niinkö mitenkään kertonut, niinku, mihin hän on viemässä, mutta tietysti mä nyt näin, että olemme hautausmaalla. Ja hän kävelytti mut sellaisen eh, niinkun, haudan äärelle, jossa luki hänen nimensä. Koska hän oli saanut isänsä mukaan nimen. Ja mä olin tietenkin ihan järkyttynyt, että miksi et sä sanonut tätä. Siis hän koki niinkö jopa tällaisesta asiasta... Niinkö niin semmoista huvittuneisuutta. Ei kun hän niin kuin tiesi, että miten sä ajattelet. Niin kuin, mitä hauskaa siinä on, että mä oon niin just rakastunut ihmiseen ja sit mut kiikutetaan sellaiseen haudan äärelle, jossa lukee tämän ihmisen nimi. Niin, -tä on niin kuin, tää on niinkö outoa. Siis tää on todella niin kuin outoa. Ja kuvastaa just sitä miten etenkin ilmi on tämmöinen, mä oon kaiken yläpuolella. Mikään ei niin kuin, kosketa mua, mikä koskettaa muita ihmisiä, normi-ihmisiä. Ja ä, sitten... Jos mä ajattelen, että mitä se aiheutti mussa, kun tuli se tilanne, että... Mä sain tietää, että hän on sairastunut kuolettavasti. Ja sitten kun hän kuoli. Ja tämä tieto, että hän on nyt sairastunut sillä tapaa, että se on niinku väijämätön kuolema ja kohtuu nopeasti, niin tapahtui vielä tällaisessa tilanteessa, että mä olin juurikin sanonut toiselle ihmiselle niin ahdistuneena ää, ja, ja, ja niinkon, todella niinkon vihaa uhkuen tyylin puoli vuotta tämän meidän eron jälkeen, että mä kukaan sanoin sille, että mä niin toivon, että sille tulee jotain sellaista, että sille ei enää muna nouse. Mä menee kaksi päivää, niin mä saan tietää, että hänellä nyt on tähän kyseiseen elimeen liittyvä sairaus. Ja mä olin ihan silleen, turi, elämä kostaa. Ja kun mä menin psykoterapiaan ja olin juurikin kuullut, että tämä kyseinen henkilö oli nyt kuollut, niin mä avaan keskustelun. Olen saanut juuri tietää, että ekseni kuoli ja olen siitä tavattoman tyytyväinen. Niin ollaan me nyt sellaiseen äärellä ihan oikeasti. Onneksi mä nyt jatkoin sitä lausetta, että jotainhan ihmisessä on rikki, että se tälleen ajattelee. Koska terapeuttikin sanoi niin sit myöhemmin, että kun sä nyt tolleen aloittelit, niin mä vähän ajattelin, että kukahan tässä nyt on ja mitä. Ja onneksi jatkoit sitä lausetta niin, että hän pääsi sitten niin kuin tavallaan, miten mä sanoisin, niin samalle puolelle. Että me lähdettiin duunaan sitä mun, mun kipua ja sitä mun rikkonaisuutta, että, että mä vapaudun tällaisesta niin asenteesta. Eli mä en ole todellakaan ylpeä. Siitä, että mä oon kokenu, kokenut. Mutta niin nyt kun siitä on aikaa, niin mä en myöskään syytä itteeni, koska se oli se tunne ja ne järkyttävät sanat, niin ne oli viestin tuojia juurikin siitä, miten rikki minä olin. Ja sitä ei tietenkään niin auttanut se, että ennen tätä ilminarsistia mulla oli tosi traaginen piilonarsisti ihmissuhde. Eli mut oli siinä perätysten niin ensin riisuttu kaikista sellaisista moraalisista. Että mä oon tosi kyseenalainen mun moraalini kanssa. Se on aika traumaattinen kokemus. Ja sitten tulee tällainen narsisti, joka... Vien niin kaikki tämmöiset tavallaan ulkoisetkin Et mä koen niin koin itteni että mä oon naisena ihan vastenmielinen ja ja persoonana ja ja mun, mun niin fyysinen sairaus on itse asiassa se syy joka niin meidän, jonka nimi on fibromyalgia, niin se oli hänen mielestään nyt sitten se, että ei, ei tämä voi niin kuin jatkua tällainen. Niin kuin tämmöisiä ihan tekosyitä tulin taloudellisesti hyväksi käytetyksi ja näin. Eli kokonaispakka nyt oli niin sellainen, että musta ei ollut jäänyt yhtään mitään osa-aluetta, jossa olisi niin hippusenkaan mitään elämää. Et se semmoinen kokemus, että mä olen sisäisesti kuollut, oli niin ihan tosi. Eli, eli, kun pääsee tämmöiselle tutkintalinjalle, että miten mä voin ajatella näin. Ja kun se ei ole pelkkä ajatus, kun se on ihan semmoinen kokemus. Niin se on ollut avainasemassa siinä, että mä oon päässyt duunaan niitä narsisteja ensin siitä päältä Pois, jotta mä voin päästä käsittelemään mun todellisia Akilleen kantapäitä, johon olen hakenut tajuamatta sitä itse, niin, niin kuin sellaista niin kuin vastinetta, ratkaisua, helpotusta. Ja, ja sitten pääsee niin niitä käsittelemään ja nimeämään, jäsentelemään, sanottamaan, jotta voi tällaisista vääristä uskomuksista, joita on tullut, Skidistä lähtein ja matkan varrella niin eroon, jotta ei silloin niin kuin hae toisista ihmisistä nyt niin kuin koko ajan näiden asioiden täyttäjää ja mun auttajaa ja tavallaan niin kuin hoitsua tai isä- tai äiti-hahmoa. Tämä on ollutkin niin kuin aika monitasoinen juttu ja, ja tämä on tärkeää niin kuin huomioida just siinä, että vaikka puhu, just sitä, että hei me ei olla niinku siitä narsistista toipumassa, vaan, vaan siitä omasta vauriosta, niin se pitää paikkansa, mutta ennen kuin me päästään käsiksi siihen meidän omaan traumaan, niin meidän täytyy se narsisti duunata siitä ö, päältä alta niinku sivuun. Et, et miksi niinku, mik se teki, miksi se toimi noin, mikä se juttu oikein on, miten se sen teki. Ja, ja etenkin siinä mielen niin tunneprosessissa, niin tämä on niin kuin aika tärkeä tämä tieto, että alkaa ymmärtää. Silloin pääsee niin kuin siihen analyyttisempaan vaiheeseen. Siinä analysoi tietenkin sen narsistin niin kuin, tavallaan ajatusmaailman ja vaurion, jotta saa sen etäisyyden, että okei, nämä asiat ei siis liittynytkään minuun, vaan, vaan ne on niin kuin tämän ihmisen omaa traumaa ja tragediaa, jonka hän projisoi, eli siirsi minuun, minun kannettavaksi. Ja mulla on lupa laittaa ne käsittelemättöminä pois. Mulla ei ole niihin minkäänlaista niin kuin keinoa tavallaan vapautua, kun mä en tiedä, mihin ne liittyy. Ne liittyy sen narsistin elämään aikaisempiin kokemuksiin. Eli, eli niin kuin, tämä tietysti alta pois, mutta sitten päästään analysoimaan sitä omaa omaa minäkuvaa ja niitä kaikkia vaurioita, jotta me päästään sitten siihenkin tilanteeseen, että se tie, joka tuntui nousseen pystyyn, onkin sittenkin mahdollista saada maan tasalle, eli tulee niitä näkökulmia. Puhutaan uudelleen orientoitumisesta. Et siis elämä voikin jatkua, mutta ei tähän voi harpata, eikä ei tätä saa itseltään vaatia. Se on aivan ihan niin epä, epärealistista ja, ja oikeastaan se on niin väkivaltaakin itseensä kohtaa, jos lähtee vaatiin tällaista, tässä on kyllä tämmöiset step-by-step-jutut. Ja nyt jos mä ajattelen, että mä sain tosiaan kuulla, että ihminen niin oli kuollut, niin mä huomaan nyt jälkikäteen, että jonkun prosessin se jotenkin lykkäs mun kohdalla telakalle. Eli tietenkin siellä taustalla koko ajan huuteli se omatunto, että tämä ei ole tosiaan, että ei ole tervettä, että toivoo kenenkään kuolemaa, niin sitä jotenkin lakkas käsittelemästä sitä omaa juttuansa koska se vei se toinen niin sen jutun sinne hautaan, vähän niin kuin äsken oli puhetta, ja, ja, ja olisi häpeällistä enää miettiä pätkänkä vertaa negatiivisessa mielessä ihmistä, joka on kuollut. Et sehän on niin semmoinen tavalla, että ei, se ei ole oikein. Ja, ja tässä kohtaa se on niin tietenkin hy, hyvin rikkovaa, koska, koska se prosessi niin vähän jäätyy, niin kuin, ja voi jäätyä niin pitkäksikin aikaa. Eli, eli niin kuin, mm, meni, meni niin kuin vuosi tolkulla oikeastaan, että mä aloin niin kuin päästään itteeni niin kuin vapaaksi. Se psykoterapia oli isossa roolissa, Todellakin mulle itselle henkilökohtaisesti siis todella merkittävä on ollut se henkilökohtainen usko. En puhu nyt mistään jumalallisuudesta, puhun ihan Jeesus-uskosta, koska siihen liittyy semmoinen täydellisen rakkauden kokemus. Eli, eli tämän asiat, kun alkaa rehellisesti näkemään myöskin sitä omaa raadollisuutta, mä en tarkoita, että meidän kuuluisi eikä pidäkään niin tällaista epätervettä peiliä vasten arvioida omaa käytöstä ja personaa. Narsisti on epäterve peili ja silloin se kaikki niin kuin ahistus ja kamaluus ja sitten se niin kuin omakin tosi usein varmaan törkeäkin käytös, mikä voi tulla siellä niin kuin tuon tuosta jotenkin, että on niin itselleenkin vieras, niin se on projisoitua ja provosoitua. Niin sen takia ei voida niin kuin ajatella, että että mä oon nyt tollanen ja, ja mä oon ihan kauhea ihminen, kun se on sen narsistin luoma. Ensin se fantasia minä siellä suhteen alussa, että on aivan nihku ja siihen sitä niin itsekin kiinnittyy, että no niinpä se onkin ja tämän ihmisen niin seurassa. Ja sitten narsisti vetää siihen alennustila minä. Ja se alennustila minä on ihan yhtä paljon totta kuin se fantasia minä. Eli ei ole totta. Sen takia ei voi niin kuin narsistin kanssa käytyyn niin kommunikointiin itteensä mitenkään peilata. Vaan meidän tulee niin kuin käyttää niin sanottuja terveitä peilejä, kuinka minä normaalisti käyttäydyn, reagoin. Ja siellä me päästään sitten ihan niin kuin siihen rehellisyyteen, että, että minkälainen toiminta mulle on niin kuin tyypillistä, millä lailla mahdollisesti loukkaan, miten mä niin kuin kerta toisen jälkeen aiheutan ihmisille tämmöistä. Eli meidän täytyy nyt muistaa, että me ei olla pyhiä eikä täydellisiä sen takia, että meillä on niin vertailuna nyt siinä se narsisti, jolta se operatiivinen omatunto puuttuu. Mutta kun inhimillisyyden hän narsisti usein vie, eli tekee meidät kyllä niin tosi pieneksi ja avuttomaksi ja, ja reaktiiviseksi ää, ja läheisriippuvaksi ja se, Mutta just tämä niin ikäväkin käytös ja sen jälkeen hän niin oksentaa sen päälle, että kato tollanen sä oot. Niin tässä tällaista niin minä me ei niin kuin tavallaan voida lähteä duunaan, kun sitä ei ole, se on projisoitua, tuutattua. Että se todellinen minä niin se on jotain muuta, se on oikeutta olla hyväksytty ja rakastettu, mutta se on myöskin rehellistä itsensä kohtaamista, että mä en todellakaan ole aina niin ihana kuin mä nyt ehkä haluaisin antaa vaikutelman tai, tai että et, et mihin mä niin haluaisinkin, koska se oma tunto tietenkin haluaisi auttaa sitä kohden. Mutta juurikin tämän inhimillisyyden, että jossain oli ihanasti sanottu, että että niin narsistista toipuminen niin kuin, ei välttämättä pitkässä juoksussa ole hyvä olla semmoisessa ajatuksessa, että olen selviytyjä, koska siihen selviytymiseen olen selviytyjä, niin siihen vähän niin liittyy semmoista tietynlaista kovuutta, että mua ei enää ole kukaan murra. Ja kun se ei ole se pointti, se oli ihanasti sanottu, että, että, että me kasvetaan pehmeämmäksi. Että me ei suostutakaan siihen, että kun se narsisti on kova, ja se kyllä projisoi niin kuin sitä kovuutta toisiin ihmisiin, että me niin siihen pyrittäisiin että se olisi vaan se meidän mua niin päämäärä, Mu enää kukaan murra, niin se on niin aika jäätävä. Et kuitenkin sen inhimillisyyden löytäminen on kuitenkin aika tavoiteltavaa. Että antaa itseensä, itsellensä luvan olla epätäydellinen ää, ja, ja, kuitenkin niin kuin on se oman arvon tunto siitä, että ei se minusta tee, ei se minulta vie ihmisarvoa silti pois. Tämän kaltaisia asioita, niin kuin huomaatte, niin tämä on kuitenkin eräänlaista raapaisua tähän asiaan ja varmaan synnyttää nyt monenlaisia niin kuin tuntoja. Just se, että pelkää, että se narsisti kuolee tai se on tehnytkin itsellensä jotakin, on ollut tilanteita, hän on kuollut ja tällaisia, niin ne on monimutkaisia prosesseja. Mitä, mitä, se käynnistää usein miten meissä. Jos ei käynnistä, niin kannattaa pysähtyä kysymään, miksi ei käynnistä. Koska, koska se on yksi tällainen suuri kysymys, joka meidän on muutenkin tehtävä itsemme kanssa niin selväksi, että miten mä suhtaudun siihen kuolemaan, mitä siihen mun omassa niin ajatusmaailmassa ja tunnemaailmassa liittyy. Ja, ja sitten kun siihen tulee tämä lasti, että onkin kyse narsistista, niin se tuo sen, kyl, niinkö, silleen, sen tilanteen potenssiin sata vaikeusaste. Mutta toivotaan, että näistä nyt olisi sulle jonkinlaista evästä siihen, kun sä lähdet kelaan näitä juttuja ja, ja jos sulla on näitä kokemuksia ja lähdet miettimään, että tuntuuko mikään näistä asioista niinkö, resonoivan ja jotenkin auttaisi sua hippusen verran edes eteenpäin, että et jää tällaisten asioiden vankilaan sitomaksi. Näin tällä kertaa. Palataan jälleen. Moi moi!